Tässä videossa käydään läpi teoriapohjaa kivan kulkurataan ja erotustekniikoihin. Videolla esitetään myös pari yleistä tekniikkavirhettä, jotka vaikuttavat merkittävästi kivan kulkemaan rataan. Tässä ensimmäisessä kuvassa merkki on pesässä sinisen ja valkoisen rajalla. Ponnistus on hakilta suoraan kohti merkkiä ja erotus on suoraan merkkiin. Kivi nousee lähelle keskilinjaa. Seuraavassa kuvassa esitetään voimakkaasti karrikoituna erittäin yleinen tekniikkavirhe, jossa ponnistus suuntautuu ulos merkistä. Kun kivi irrotetaan hoglinjalta kohti kapteenin merkkiä, nousee kivi hallitsemattomasti. Verrataanpa kuvia. Ensimmäisessä kuvassa kivi arkanaa irrotuksen jälkeen keskilinjasta ja nousee lopuksi hallitulla linjalla. Jälkimmäisessä kuvassa kivi alkaa lähestyä keskilinjaa heti irrotuksen jälkeen. Sisäänpäin suuntautuvan irrotuksen ja kierteen yhteisvaikutuksena kivi nousee reilusti yli keskilinjan, vaikka ponnistus suuntautui ulos merkistä. Mikäli heiton tarkoituksena olisi ollut kiertää keskisuoja, olisi heitto todennäköisesti kolissut suojaan. Seuraava esimerkki on erittäin läheistä sukua edelliselle. Tässä vihreä katkoviiva kuvastaa heittäjän kulkemaa linjaa ja punainen viiva esittää kiven rataa. Kivi lähtee liikkeelle hakkien välistä radan keskilinjalta sen sijaan, että se lähtisi suoraan ponnistushakin edestä samalta linjalta heittäjän kanssa. Mikäli kivi on jo valmiiksi ulkona ideaalilinjalta, lähtee se helposti alkutyönnössä vielä lisää ulos. Kun kiven paikkaa korjataan liuun aikana, on kivellä hoglinjan kohdalla eri suunta kuin heittäjällä. Irrotuksen jälkeen kivi jatkaa matkaa omilla teillään ja nousee reippaasti liikaa. Tässä esimerkissä kivi lähtee radan keskiviivalta hakkien välistä, mutta kivi tuodaan liuun alkuvaiheessa heittäjän kanssa samalle linjalle ja lukitaan jämäkästi tälle linjalle ennen irrotusta. Kiven lukitseminen on käytännössä ainoa tapa korjata liikkeellä lähdössä tapahtuvat virheet. Katsotaanpa uudelleen ensimmäistä kuvaa. Kapteenin merkki on siis pesässä sinisen ja valkoisen rajalla. Sekä ponnistus että irrotus lähtevät suoraan merkkiin. Kivi arkanee pitkään keskilinjasta, kunnes niin sanotun breakpointin kohdalla se alkaa nousta ja kaartaa helposti hallittavalla linjalla pesään. Erityisesti paljon nousevilla kivillä pelattaessa aiemmissa esimerkkeissä kuvatut koukkuheitot ovat todellista myrkkyä. Jos kivi suuntautuu irrotushetkellä edes hivenen sisään, ei sitä todennäköisesti saa pelastettua kovimmatkaan harjaajat. Monet joukkueet ponnistavat tietoisesti aavistuksen tiukasti ja irrottavat sitten ulkosuuntaisesti kohti kapteenin merkkiä. Aavistuksen sisältä ulos suuntautuva tekniikka soveltuu erityisesti paljon nousevilla kivillä pelaamiseen. Tarkoituksena on varmistaa, että heitto ei varmasti olisi sisäänpäin irtoava koukku, jossa kivi alkaa nousta heti irrotuksen jälkeen hallitsemattomasti. Verrataanpa näitä kahta tekniikkaa vielä lähemmin. Tässä ensimmäisessä kuvassa ponnistus ja irrotus ovat suoraan sinisen ja valkoisen rajalle, kun taas tässä kuvassa ponnistus on aavistuksen tiukassa ja irrotus suuntautuu sisältä kohti kapteenin merkkiä. Muista, että kuva on voimakkaasti karrikoitu. Eri irrotustekniikoiden välillä on olemassa erilaisia koulukuntia, eikä tämä video ota kantaa siihen, mikä tekniikoista on absoluuttisen oikea ja mikä absoluuttisen väärä. Kiven lukitseminen heittäjän kanssa samalle linjalle on tärkeää riippumatta irrotustekniikasta, ja se on käytännössä ainoa tapa, jolla lähdön epäpuhtauksia voi korjata liuun aikana. Irrotuksen kanssa on kumpaa tahansa tekniikkaa käytettäessä oltava erittäin tarkkana, jotta se olisi mahdollisimman samanlainen eri heittojen ja joukkueen eri heittäjien välillä.